X380 Gaming X-Trio näytönohjain, joka on siis varsin massiivinen ja painava paketti. Ja sen lisäksi minä halusin tiisata tätä emolevyä. Eli tämä emolevy tarkoittaa siis sitä, että kunhan minä saan kaikki loput osat tähän tietokoneeseen, minä tulen kasaamaan tietokoneen, jossa on Intelin i9-prosessori ja sitten näytönohjaimena RTX 3080 MSI:ltä. Suurin osa näistä tietokoneen osista on MSI:n, eli tämä video on siis sponsoroitu MSI:n toimesta, kuten myöskin koneen kasausvideo. Mutta pitemmittä puhetta, mennään avaamaan tämä paketti ja katsotaan, mitä sisältä löytyy. Varsin näyttävä tämä paketti on, ja mulla oli nimenomaan pari vuotta sitten RTX 2080 Gaming X-Triona testissä unboxattavana, ja sen puolesta onkin mielenkiintoista nähdä, miten jäähydesign on muuttunut tässä parissa vuodessa. Eli en ole oikeastaan perehtynyt ihan niin täysin tarkasti ihan kaikki näihin eri jäähdytin malleihin, mitä on nyt tullut tästä RTX 3080, vaikkakin minä siis suunnittelen, että minä aion näin tehdä. Mutta en ole siis katsellut ihan tarkasti, että miltä nämä erilaiset näyttää. Mutta tämä on yllättävän lähellä sitä, millainen se oli ainakin näin niin kuin muistin perusteella siinä 2080. Miksi vaihtaa hyvää muotoilua, jos se toimii? Joten pitäisikö me avata se näin päin, niin tekin näette vähän paremmin, mitä täällä tapahtuu. Tämä on iso tämä paketti. Katsotaas, eli täällä oli ensimmäisenä suoraan MSI:n tämmönen pieni boksi, jossa on todennäköisesti DVD-levyä, ohjelmistoja. Tämä mahdollisesti DVD-levyä ei enää nykypäivänä ole edes juttu. Katsotaan. Täällä on yllättäen MSI:n ohjeet, miten vaihdetaan näytönohjain. Sitten täällä on paketin sisältö ja muunlaista pientä tämmöistä Quick User Guide-tyyppistä settiä. Sitten on MSI:n ohjeet, että miten laitetaan kiinni tämmöinen lisää tukipalikka, jolla saadaan tämä näytönohjaan pysymään paremmin paikalla eikä se taivu siellä kotelossa. Sitten on pieni MSI:n tämmöinen mainoslappunen, missä on muita MSI:n tuotteita. Ja sitten on tietenkin kiitoslappunen, että kiitos kun ostit MSI:n näytönohjaimen. Perussettiä siis oikeastaan aika lailla. Mutta sitten päästään sinne itse herkun pariin. Eli täällä on ensinnäkin just se äsken mainittamani tuki. Eli tämä laitetaan tietokoneen siihen tai näytönohjaimen siihen etupuolelle. Täällä on takana 2,5 teippipalasia tai täältä on itse asiassa kumi tämmöisiä palasia, jotta se ei nähtäisi näytönohjaimelta vahingoita tai jotakin. Tuossa onkin näköjään yksi jo valmiina asennettunakin päällä. Silloin kun tässä näin viikko sitten tuli nämä arvostelut, tulokset, testitulokset sun muut, niin minun vähän harmitti se, että minä olen aikaisemmin saanut tätä testiin, mutta nyt semmoinen tässä on. Valitettavan lyhyen aikaa tämä mulla on, eli tämä lähtee todennäköisesti ensi viikolla takaisin. Ymmärrettävästi näillä on todella kova kysyntä, koska näitä ei ole kovin montaa, ja tällä hetkellä tuntuu, että arvostelijoilla on enemmän näitä testikortteja kuin mitä itse kuluttajilla, ja se on mielenkiintoinen tilanne oikeastaan. Mutta ei puhuta nyt siitä, miten NVIDIAlla nyt oikein meni tämä launchi. Mutta katsotaan, miltä näyttää itse näytön ohjain. Se on painava. Se on painava. Siitä ei niin kuin pääse vaan mihinkään. Tämä on minun mielestä todella hienon näköinen. Eli EVGA:n toteutus oli semmoinen, missä oli tosi paljon RGB-ledejä ja se oli tosi erityisen semmoinen niin kuin gamer look-tyyppinen setti. Ja minun mielestä tämä on huomattavasti hillitympi ja hienompi. Eli täällä päällä on siis muutama RGB-valo, eli tuommoinen pikku valonauha tuossa päällä ja sitten MSI:n logo todennäköisesti myöskin valaistuu, joten pikkasen on tässäkin sitä, mutta totta kai ne saa pois päältä. Kolmen jäähdyttimen setti ja myös kolmipaikkainen näytönohjan tämä on, eli tämä on aika massiivisen kokoinen. Tämä kortti on varsin virtasyöppöä ja sen takia tässä on 3 8-pinnistä liitäntää, eli tämä myös tarkoittaa sitä, että ylikellottaminen on huomattavasti helpompaa ja ylikellottaminen onnistuu huomattavasti paremmin kuin 2-pinnisellä, kun on tarpeeksi tarjolla virtaa ja tehoa tietokoneeseen. Takana on 3 DisplayPort-liitäntää ja 1 HDMI-paikka, joten liitäntöjä on varsin runsaasti. Mitä tästä nyt voisi ulkonoissa sanoa, että on todella hienon näköinen ja todennäköisesti oikein hyvin pitää tämän kortin viileänä. Mutta sehän toki testataan sitten, kun minä kasaan tästä näytönohjaimesta ja muista osista tietokoneen. Mielenkiintoinen yksityiskohta tässä näytönohjaimessa ja sen jäähdytin suunnittelussa on se, että nuo näyttää tuolla takana sisällä olevat jäähdytysrivastot, jotka on näiden tuulettimien alla, niin ne näyttää olevan poimutetut. Eli se todennäköisesti lisää jotenkin sitä lämmön poistamista sieltä itse näytönohjaimen piiristä, mutta se on tietenkin ihan kysymysmerkki, että miten hyvin tämä toimii, mutta tuskin tällaista tehdään siis ihan turhaan. Ainakin tässä valossa se näyttää siltä, että se olisi poimutettu, mutta voin olla toki väärässä ja silmätkin voi harittaa tai jotakin, mutta siltä se ainakin näyttää. Alapuolella on PCIe 4.0-portti, niin kuin kaikissa RTX 380-sissä, ja PCIe 4.0 toimii siis ihan normaalisti PCIe 3.0-sakin, eli siitä ei tarvitse huolehtia. Täältä pohjasta myös näkee aika hyvin, että miten massiivinen tämä jäähdytin on, eli täällä on 5 kappaletta tämmöisiä jäähdytysputkia,
mitkä levittää sitä lämpöä täältä itse näytönohjelmien piiristä tänne joka puolelle tätä näytönohjelmien jäähdytysrivastoa. Joten todellakin tämä kortti kuluttaa tosi paljon tehoa. Ymmärrettävästi sitä on aika moinen kortti muutenkin suorituskyvyltäänkin ja me ei malta odottaa testata, että miten hyvin tämä pyörittää pelejä, vaikka me siis tiedän täsmälleen kuinka hyvin tämä pyörittää pelejä, mutta siitä huolimatta. Tällainen on siis MSin toteutus ja minä todennäköisesti lähden tästä näin suoraan laittamaan tämän tietokoneeseen, koska mulla menee vielä useampi päivä siihen, että minä saan ne loput tietokoneen osat ja miksi minä käyttäisin aikaa odotteluun, kun minä voin suoraan laittaa tämän tietokoneeseen ja mennä testaamaan tätä näytönohjainta, koska huhhuh, tässä on suorituskykyä oikein paljon ja mulla on 1440p 144Hz näyttö tuossa. Mulla on muutamia raskaita pelejä, joita voi mielellään testata tällä näytönohjaimella ja nauttia suorituskyvystä vielä kun voi. Jos teillä on jotakin kysymyksiä tästä näytönohjaimesta, niin saa laittaa totta kai kommentteihin. Mä yritän vastata niihin mahdollisimman hyvin. Tämä video oli ihan täysin unboxausvideo tästä kortista. Eli jos teitä kiinnostaa käydä katsomassa speksejä, suorituskykytuloksia, sun muuta kaikkea tällaista, tästä näin oikeasta yläkulmasta klikkaamalla löytyy video minulta, missä me käyn läpi näitä suorituskykytuloksia. Mutta tässä kaikki tällä kertaa. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!